kun ajattelee valmentajan kanssa sitä sulle vaikeaa asiaa henkisesti, niin se voi jopa niin kuin kääntyä sit sun vahvuudeksi. Se tunne, kun siellä vedessä on, kun sä tunnet sen sun kehon ihan eri tavalla kuin mitä missään muussa urheilussa, mitä mä oon tehnyt. Psyykkinen valmennus on tosi iso mahdollisuus kehittää itseä ihmisenä ja urheilijana. Kilpauinti on 80% psyykkistä ja 20% fyysistä. Et ollaanko Euroopan mestaruus tai maailman mestaruus finaalissa, niin siellä ne kaikki 8 on kyllä tehnyt todella paljon töitä ja kaikki on fyysisesti tarpeeksi hyvässä kunnossa siihen, että ne vois voittaa. Mutta mun mielestä ne, ketkä siellä yleensä loistaa, niin on just sillä kyseisellä hetkellä henkisesti kaikista vahvimpia. Mitä mä oon saanut tästä, niin oppinut kommunikoimaan valmentajan kanssa paremmin ja yhteisillä termeillä. Sitten on saanut voimavaroja, keinoja, mitä käyttää ihan päivittäisessä harjoittelussa. Jos on sellainen olo, että väsyttää, miten saa vähän kehoa hereille enemmän ja mieltä hereille enemmän pienillä keinoilla. Ja sitten taas toisinpäin, jos jännittää tosi paljon vaikka joku treeni. Miten siinä kohtaa voi jollain pienellä jutulla päästä sitä turhasta jännityksestä ulos. Kun urheilijat on sen verran tarkkoja siitä, että mitä me tehdään, mitä mä teen tuolla altaassa, mä näen vaan ne epäonnistumiset siellä, niin se on hyvä, että valmentaja välillä myös tuo esille niitä, että hei, tää oli tosi hyvä. Sarjan viimeisellä kierroksella niin valmentaja sitten puskee vielä sieltä niillä oikeilla sanoilla. Se merkkaa tosi paljon, että sä näet jostain, että se haluaa vaan sulle kaikkea parasta ja se haluaa, että sä meet sun urallas eteenpäin. Tätä ei pystyisi tekemään, jos ei olisi joku, joka tukisi siinä matkan varrella koko ajan.